Me on mietitty miesten maajoukkueen päävalmentajan valinnan lisäksi myöskin tämä meidän suomalaista salibändin huippu-urheilua laajemmin, että miten me voidaan siinä kehittyä, ja meillä on kunnianhimoinen tavoite olla maailman paras salibändimaa tulevina vuosina. Tässä kohtaa yksi tärkeä asia on ollut se, että voidaanko eriyttää huippu-urheilujohtajan tehtävä ja miesten maajoukkueen valmentajan tehtävä, jolloin huippu-urheilujohtaja pystyisi keskittymään täyspainoisesti siihen omaan toimenkuvaansa suomalaisen huippusalibändin kehittämiseen, ja miesten maajoukkueen päävalmentaja se ollessa eri henkilö, niin pystyisi tuomaan oman resurssin, ja tätä kautta saataisiin toinen suomalainen huippuvalmentaja, maailman parhaita salibändivalmentajia oleva henkilö myöskin sitten tähän työskentelemään yhteisen tämän isomman tavoitteen eteen. No hyvillä fiiliksillä, että niin haaste on valtava, että niin päästään kehittämään peliä huippuäijien kanssa, että niin, mutta hyvät fiilikset. Ajateltiin edetä sillä tavalla, että otetaan liigavalmentajia mukaan noihin meidän tapahtumiin vuorotellen. Saataisiin sitä kautta purettua ja löydettyä sit sitä yhteistyötä konkreettisesti ja niin, että valmentajatkin pääsisi näkemään, miltä se näyttää se maajoukkueen toiminta siellä versus se liigatapahtuma siellä oman kotikunnalla. Ja se on aika hyvä tapa lähteä liikkeelle, silloin se on niin kuin aitoa. On seuraavalta tullut viestiä, että se koetaan ongelmallisena, jos miesten maajoukkueen päävalmentaja on myös sitten samaan aikaan seuravalmentaja. Ja nyt on sovittu niin, että Nykky pystyy vanhat velvoitteet hoitamaan loppuun, eli on lupa ensi kaudella vielä valmentaa. Ensimmäinen päivä toukokuuta 2018, eli vähän reilu puoli vuotta ennen MM-kisoja, niin seurakytkökset täytyy jäädä pois, ja sitten täytyy siirtyä päätoimisena miesten salibändin maajoukkueen päävalmentajaksi ja sitten myöskin muihin huippu-urheilutehtäviin salibändin parissa. Mä yritän tehdä sitä valmennusta vaan niin hyvin kuin osaa ja siellä, missä sitä on ollut tarjolla. Ja tässä meidän tapauksessani mulla oli jo sopimus valmiina ja nyt tuli tämmöinen pyynti. Ja mä hyväksyn sen, että siellä joku voi olla sitä mieltä, että se ei ole paras. Eikä välttämättä olekaan optimaalisin, mutta että itsekseni olen pohtinut joskus sitä, että jos pääsee joitakin pelaajia valmentaa, niin tiedät niin osalta, ne on ainakin kunnossa, ketä sitten saatettaisiin valita. Väittäisin, että Suomen miesten maajoukkueen päävalmentajan tehtävä on vaativin tehtävä, mitä salibändivalmennuksessa voi saada osalleen. Ja kaikkien seurojen odotukset kohdistuu siihen maajoukkueeseen ja suomalaisen urheilukansan ja salibändikansan odotukset kohdistuu miesten maajoukkueeseen. Ja se on erittäin vaativa tehtävä siinäkin mielessä. Taas joudutaan lähteä aika syvältä ruotimaan tätä. Ajatellaan edellistä ryhmää silloin 2004, kun otettiin vastaan, niin on kuitenkin siitä jo jonkun verran muuttunut, niin pikkusen isojen patojen äärelle pohtimaan, että mikä on tämä meininki ja mihin ollaan menossa, ja sieltä yritetään löytää semmoinen yhteinen työ ja katsotaan, mitä se tuo tullessaan. Päätöksentekopeli, että pelaajat tekisivät parempia ja parempia ratkaisuja kentällä, niin se olisi se, niin kuin se meidän tulevaisuus. Mietitään nykyään, niin hän pystyy menestyksekkäästi valmentamaan myös kovan paineen alla, niin kuin 2010 kotikisoissa oli ja sitä edellisinä vuosina. Ja pystyn osoittamaan, että pystyy päivittämään omaa osaamistaan ja huippuvalmentaja tekemistään. Tämä 4 vuotta kotiprojekti antaa mahdollisuuden siihen, että voidaan ottaa mukaan uusia ihmisiä ja halutaan ottaa mukaan uusia ihmisiä ja kokeilla raikkaasti uusia tuulahduksia. Kuinka tärkeää, Petteri, sulle oli, että nimenomaan Samu lähtee mukaan projektiin? No sanotaan sen verran tärkeää, että en olisi lähtenyt ilman, että niin, tämä on yhteispeliä ja tähän vaaditaan vielä muitakin kavereita ympärille, mutta että mulle täysin selvää, että ollaan niin pitkään nyt tehty ja sen verran tärkeää, että en olisi muuten lähtenyt.